Moi. Me lähdetään selvittää suomalaisen ulkopolitiikan tulevaisuutta. Tässä ohjelmassa nostetaan framille nuoria, uransa alussa olevia diplomaatteja ja heidän näkemyksiään siitä, että miten parannetaan ulkopoliittista keskustelua ja itse ulkopolitiikkaa. Lähden nostamaan diplomatian verhoa. Tervetuloa mukaan. Terve Anni. Moikka. Sä työskentelet kehityspolitiikan yksikössä. Minkälaisten tehtävien parissa? Me tehdään EU:n kehityspolitiikkaa tai seurataan sitä, mitä EU tekee kolmansien maiden kanssa ja aika paljon tällä hetkellä korostuu niin kuin EU:n ja Afrikan väliset suhteet. Mm. Sä työskentelet AKT-maiden parissa, että ne kuuluu sun deskille. Mitä AKT-maat ovat? AKT on lyhenne alueista Afrikka, Karibia, Tyynimeri. Mm. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi nyt kun neuvotellaan EUlle uutta budjettia tai semmoista pitkäaikaista raamia, niin seurataan niitä asioita ja seurataan sitä, mitä EUn niin kuin Afrikka-politiikka tehtiin. Mm. Minkälaista tämä kehitysyhteistyö on käytännössä tänä päivänä? Se oikeastaan, mikä on nyt kaikista kiinnostavinta, niin on se, että haluttaisiin päästä just tämmöistä perinteistä kehitysyhteistyön avunsaaja- ja avunantajan dynamiikasta vähän semmoiseen jotenkin modernimpaan suhteeseen, että haluttaisiin tehdä enemmän kaupallista yhteistyötä ja poliittista yhteistyötä, ja että se olisi jotenkin semmoista tasavertaisempaa kumppanuutta, että siitä ollaan tosi kiinnostuneita sekä EU:ssa että Suomessa tällä hetkellä. Minkälaisia haasteita tämän edessä on, että miksi se asia ole jo niin? No varmasti yksi on sellainen historiallinen painolasti, että monet näistä maista on entisiä siirtomaita ja kyllä se jonkin verran näkyy vielä siinä dynamiikassa, että siitä pitäisi päästä tavallaan niin kuin semmoiselle tasaisemmalle pelikentälle. Mm. Jos ajatellaan ulkoministeriötä työpaikkana, niin mikä on yllättänyt sinut tässä eniten? Mikä on ollut sellainen asia, mikä on ollut vähän sellainen niin kuin wow-juttu? Mä oon ollut ulkoministeriössä aikaisemminkin ja huomaan, että osastojen välillä on kyllä tosi isoja eroja, mutta se mikä mun mielestä on ollut hirveän ihanaa kehityspoliittisella osastolla on se, että ollaan tosi jotenkin uudistusmielisiä ja halutaan viedä eteenpäin semmoisia isoja prosesseja ja tehdä oikeasti sellaisia muutoksia, että ulkoministeriö on niin kuin modernimpi työpaikka kuin ehkä aikaisemmin, että se on mun mielestä ollut tosi positiivista. Mm. Oikein paljon kiitoksia Anni tästä. Kiitos.